voit hei paikallas ja... Oi ku taitava. Tosi taitava. Hyvä, noin. Hienosti. Hyvä. Sä jätit sen. Oi. Hyvä, wow. Taitava tyttö. Taitava tyttö, noin. Hienosti. Hienosti, hyvä tyttö. Taitava. Nyt vähän pollee olo. Ota vielä mulle. Otko vielä mulle sen? Hyvä. Noin. Noin. Hyvä. Ja sä voit ottaa sitten lelun. Näin, heittää sen tonne. Laa. Otetaan se laa. Seisomaan. Mun viereen. Miten se kelkkaa sille, kun se parpaat siihen kelkan jalan. Ja ihan päälle. Ja sitten voit kehua. Ja nyt voit kehua ihan kunnolla koiraa. Ja koira tulemaan siihen sun vierelle ja rapsuttelemaan sitä ja suoriutuu hienosta tehtävästä. Eli katsomaan ja sua kertaa. Voit kävellä tällä. Käännyt ympäri ja takaisin. Ja kävelet tosta ihan kelkan vieressä, koira pitkällä liinalla. Sitten kävelet kelkan vieressä ja koira saa kävellä mitä haluaa. Katot sen verran, että koira menee eri suuntaan. Noin. Helposti. Joo. Se näyttää olevan aika selvää, että kuppitesta hoitaa nää hankalasti. Niin, kumpi hoitaa hankalasti.
Tuntuuko omaa, että ei tullut yllätyksiä? No ei. Tätähän katsotaan niin kuin kokonaisuutena tuota rataa ja sitten tuolla niitä erikoiskokeita. Ja koira sitten katsotaan sen mukaan, että vähän, että miten se kokonaisuudessaan toimii ja sitten vähän noita erikoiskokeita. Ja toimintakyky, koiran rohkeus, kuinka se toimii järjestelmällisesti tuolla noissa tilanteissa, mitä sille aiheutetaan tuolla. Erikoiskokeena tuossa on kelkka ja sitten toi pimeä huone. Ja kelkkahan on tietenkin uhka ja sitten pimeä huoneessa siellä ei ole mitään uhkaa. Kelkallahan sen suoritti sitten suuresta pelosta huolimatta ihan kivasti. Pimeässä sitten piti vähän jäädä seisoskelemaan sinne jo vähän keskelle, ensin vähän ovelle ja sitten sinne vähän keskelle. Ja kuitenkin toimintakyky sillä on -1 pieni, sen verran se siellä toimii. Terävyys, erikoiskokeena tuossa toi seinä. Koiran kyky reagoida, kynnys reagoida aggressiolla, niin sitä sillä ei ole. Se ei ollenkaan esitä siinä mitään aggressiivisuutta ja sitten mitä lähemmäs hyökkääjä tulee, niin sitten se alkaa jo katselemaan vähän, että mihin pääsisi pois. Että tilanne käy vähän epämiellyttäväksi, niin sitten hyökkäys lopetetaan ja kun hyökkääjä tulee takaisin, niin se ottaa sen vastaan hyvin iloisesti, että se mielestä ihminen on paljon kivempi kuin se on normaali. Eli terävyys on +1 pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Puolustushalu, kuinka se puolustaa teidän yhteistä pientä laumaa, kun te olette liikenteessä. No, se ei puolusta, se menee sun taakse ja kattelee siellä poispäin ja toivoo, että sä ajat sen inhottavan miehen pois, joka tulee kiusaamaan teitä. Eli se on -1 haluta. Taisteluhalu, sen koiran kyky nauttia leukojen ja lihasten käytöstä. Ja keppiä se ottaa kiinni, mutta se on ehkä vähän kova. Sitten tosi kivastihan se taistelee sitten sitä narulelua vastaan, että siinä sitä pystytään vähän uhkaamaankin ja se oikein niin tykkää siitä, että se on kyllä semmoinen moottori, mitä sillä voi käyttää taisteluhalua. Muualla sitä ei hirveästi näy, mutta tuossa leikissä sitä on kuitenkin niin paljon, niin se on +2 kohtuullinen. Hermorakenne, kuinka se kuormittuu tässä radassa. Näitä uhkia voi kokeessaan. Ja se jonkin verran se kuormittuu, nytkin se pikkasen läähättää, se vähän piippailee, ne ei ole kauhean mukavia, mutta se kuitenkaan ei hermostu siinä ja se pystyy ihan omin jaloin suorittamaan noin, eikä se tarvitse sen kummempia palautusaikoja, että se on +1 hieman rauhata. Temperamentti, koiran vilkkausaste, sen kyky reagoida oikea-aikaisesti, oikeasuuntaisesti ärsykkeisiin. Se vähän kattoo ensin ja sitten vähän toimii. Et se pikkasen on semmoinen harkitsevainen näissä liikkeissään, niin se on +2 kohtuullisen vilkas. Kovuus, kuinka koira muistaa nämä ikävät asiat, mitä sille tuolla radalla aiheutetaan. Se muistaa ne jonkin verran, varsinkin toi sateenvarjo oli tossa semmonen, että sitä piti pikkasen kiertää kauempaa. Mutta kuitenkin se pystyy siitä kävelemään ihan omin voimin ja käy tutustumassa näihin asioihin sitten kun ne on todettu harmittomaksi, niin se on +1 hieman pehmeä. Luokset päästävyys. Katsotaan erikoisesti siinä alussa ja sitten näiden hyökkäysten jälkeen ja tuossa pimeän huoneen ovella varsinkin. Niin se on koko testin ajan +3 hyväntahtoinen luokset päästävä avoin. Sitten nämä laukaukset aiheuttaa sille hieman tätä mielenjärkkymistä. Se ensimmäisellä säpsittää vähän ja toisella sitten se haluaisi lähteä pois, niin se on laukausaltis. Plussapisteitä sille kertyy 139. Miinuksia tulee toimintakyvystä, puolustushalusta, kaiken kaikkiaan 16 kappaletta. Loppupisteeksi jää 123 pistettä ja se oli koiralle ainutkertainen kokemus. Sitten voi toisen koiran kanssa tulla joskus uudestaan, mutta tälle koiralle tuli yksi. Kiitos. Onko jotain kysyttävää? Ei.